Hei kaikille! Varmaan te arvattekin, millä me lähdetään tänään matkustamaan. No tietenkin laivoilla. Tässähän meillä on monenlaista laivaa. Meillä on pienet ystävätkin, Hava ja Hiiri, jotka hekin ovat lähteneet soutuveneellä seilaamaan. Aloitetaan kaikille tuttu laiva, minnekä laiva menee. Tulkaa mukaan. Laiva, minnekä laiva menee, muille maille omenoita ostamaan, kaarinpäitä kauppaamaan, ups, laiva kaatuu. Katsos Mira, tuolla on tulossa tosi suuri aalto. Lähdetään äkkiä nopeampaan vauhtiin seilaamaan, että päästään sen aalta pois. Laiva, minnekä laiva menee, muille maille omenoita ostamaan, kaipäitä kaupaamaan, ups, laiva kaatuu. Vaara ohi ja onneksi se kaatuminenkin oli ihan pieni ja vaaraton. Nyt voidaan taas mennä ihan rauhalliseen tahtiin. Laiva, minnekä laiva menee, muille maille omenoita ostamaan, kaarinpäitä kauppaamaan, ups, laiva kaatuu. Onpa siellä tämmöisessä tyynessä ilmassa olla merellä tai vaikka järvelläkin. Mutta on sitten tyyntä tai myrskyä, niin aina taivaallisen siunaus on tarpeen. Ja nyt tänään me lauletaankin ihan uusi siunauslaulu teille. Ja toivottavasti te jää teidän mielenne, että voitte itsekin itseänne sitten siunata sen laulun tahtiin. Ylös kohti taivasta, alas luokse sydämen, oikeaan ja vasempaan, että syli avataan. Lähellä on Jumala, tässä meitä kaikkia, ristimerkki Jeesuksen, siunaa meidät jokaisen. Amen, amen, amen. Ihania jatkoa teidän kesäpäivänä. Heippa. Hei.